Nyt mä kuvaan ihan sikanopean videon. Tässä on vähän ilmoitus ja Lahja ja Erkan antajia. Elikkä lopetin kuvaamisen, kiitos Lahjasta ja Erkan. Se tosiaan, ja miksi tuossa lukee lopetin kuvaamisen, koska niin kuin mä vähän aikaa sitten kuvailin, mutta tosiaan me ei koko ajan pienenä. Okei, tää sanoo, että okei, mä menen tilassa nyt. Sitten tää antoi Erkan, tämä tyyppi. Näytän tässä, jotka on jotain kysymyksiä, jotka on moituvia semmoista. Ja tää näkyy tässä kohta. Mä näytän tällainen vähän hapsu. Okei, mä sanoin, että tää kysyy, että minkä ikäinen olet. Mä sanoin, että yli 10. Miltä näytit, kun aloitit täällä pelaamisen? No, yleensäkään en ole näyttää kauhean hienolta. Kun aloittaa pelaaminen jollain uudella tyypillä, niin en näyttänyt myöskään mäkään kauhean hienolta. Ja tässä se tyyppi on. Ja tää on mun erä. Tää laittoi Moitube ja tääkin laittoi vissiin Moitube. Muistaakseni. Sitten lahjoihin. Tästä tulee ihan sikanopea video. Mä en jaksa enää kuvata. Nimittäin mä valehtelen, jos on jotain 10 kertaa. Mä oon yrittänyt kuvata tätä oikeasti 10 kertaa valehtelematta. Saadut. Mä toivon, että mä en nyt saa taas jotain lahjoja tässä video. Eli mä sain nämä. Täältä Kaira 9, 8, 8, 9 ja Minttu 5 ääneltä. Ja Repe 2016. Mä en jaksa enää selittää tässä yhtään. Mun kurkku on niin kipeä, kun mä oon oikeesti valehtelematta tunnin yrittänyt kuvaa tätä, mutta jotain mä oon kuvannut jotain 10 minuutin pätkiä melkein, mutta ne on mennyt pieleen. Mut nyt, moi.